No jos se alku on mielenkiintoinen, niin kaikki katsoo sen loppuun. Ai. Vittua sä syöt, Huora! No niisku turpa kiinni, kun mulla on nyt vähän huono olo. Lounaa vitun Huora, niin lopeta! Mun pitää lähteä. Dino, mä voin selittää, Dino. Mä voin selittää tän, Dino. Missä sä olet, Dino? Voidaanko nyt aloittaa, että mä pääsin sinne saunaan? Tää on ihan sama asia kuin siinä kisatreenissä oikeesti. Siis mä jouduin odottamaan teidän takia, että mä pääsen saunaan. Voidaanko nyt aloittaa, että mä pääsen sinne? Miksi sulla on aina sauna, kun me kuvataan? No. Mielestäni oli hieno. Random. Ihan helvetti. Ja ollaan. Nyt vedetään tää kunnolla. Eka kysymys. Et kuinka monta jäsentä meillä on? Ja mä toivon, että Seppo saa vastata. 7. Se pätkäs kuuluu vaan 7. 7 jäsentä vaan. Me tuo 7. Joo. 27. 27. 27. Kuka tai ketkä on meidän pitkäaikaisempia jäseniä? Minä. Eli Oon Seppo. ainakin kuuluu se. Seppo Ei ja mitään. Ananas. Minä, Ananas, Arska, Dino. Se on aika kova nelikko. Aika kovanen. Me ollaan kai ne pisimpään olleet. Sitten, ketkä kuuluu meidän kisatiimiin? No meillähän ei varsinaista kisatiimiä vielä ole. Et meillä on päässyt kisaamaan ketkä vaan, jotka on halunnut tulla mukaan. Minkä ikäisiä jäseniä meiltä löytyy? No, No, 18. Tippa on 16. lapsi. 13. Kyllähän täällä on porukkaa siitä suunnilleen 10-vuotiaasta päälle 30. Tai mä muistan, että oliko jotkut päällä vai alle 30, mutta kuitenkin. Hyvin iso ikähaarukka. Aika laidasta laitaan. Iso haarukka. Kyllä. Iso haarukka. Kaikki mahtuu. Mhm. Isoin osa on semmosia päälle 15-vuotiaita. Joo, kyllä. Sitten polttava kysymys. Milloin hakemukset aukeavat? Mä en tiedä. Mäkään en oikein tiedä. Joskus. Sitten Iso kun johto mysteeri. päättää, niin Ikinä. Ei ikinä tantata. Katsotaan sitten huhtikuussa asia. Katsotaan kisojen jälkeen vaikka. Sitten meidän ratsiopelle kysymys, jota on me kaikki 3 paikalla. Kyllä. Onko välillä vaikea selittää jotain ihan uutta liikettä? Ja tähän voi varmaan lisätä myös, että ylipäätään onko välillä vaikea selittää liikkeitä? Sanooko Ananas vaikka ensin? Ai minä, okei sitten. No siis totta kai niinku, uusia liikkeitä on erityisen vaikeaa selittää, mutta välillä vanhojenkin on ongelmia. No ainakin itselle on vaikeaa selittää liikkeitä, kun on esim. Joku Abba tai Seppo paikalla, koska tulee lisää paineita, koska no nehän on niinku klubissa kumminkin kaiken kokeneimpia opettajia. No mä voin sanoa vaikka seuraavana. Jotkut liikkeet on jo vaikeat selittää, etenkin jos niitä ei ole ihan hirveästi aikaisemmin selittänyt. Vanhat liikkeet on sitten semmoisia, että menee melkein rutiinilla. Paitsi jos on pitempi tauko tai jotain opettamisesta. Mä yhdyn vähän tähän Sepon selitykseen, että kyllähän ne vanhat liikkeet, mitä on aikaisemminkin selittänyt, niin kyllähän ne niinku tosi helposti sieltä tulee, paitsi jos on ollut taukoa, mitä mulla nyt on ollut aika paljon. Uudet liikkeet nyt tietenkin, niissä on hankaluutta selittää, jos ei ole ennen niitä aikaisemmin selittänytkään. Mitkä tapahtumat on klubilaisten mielestä parhaimpia? Mäkin haluan tietää. no mä odotan sitä luontovaellusta edelleen. Se voisi tulee olla ehkä ihan joskus. mielenkiintoinen. Mä tykkään dressake-tunneista. Munkin mielestä Tunneista. Joo, munkin mielestä Katri-tunnit niin dressikeitto on kiva, ja kun siinä justiinsa niin kuin pääsee tekemään kunnolla jotain, ja sitten samalla niin kuin pystyy juttelemaan silleen, ei koko aikaa, mutta siinä on just silleen, niin kuin, että ei tunnu tylsää, mutta ei sitten ole niin kuin liikaa semmoista hirveätä niin kuin tekemistä. Just semmoinen mun mielestä sopiva. Mun mielestä ainakin niinku semmoset tapahtumat tai semmoset on kivoja, niinku esim. Se Secret Valentine. Niin se oli kiva. On niinku just esim. Ystävänpäivän teemainen tapahtuma.
siis mäkin just tykkään semmosista vähän spessumista tapahtumista, mitä just ylläpito välillä tekee. Mikä sen tapahtuman nimi oli, missä just oli niitä kaikkia alvoituksia sun muuta. Blazing Amazing Race. Race. Just se. Niin, Ai niin, se oli mun mielestä tosi kiva, koska siellä oli niinku kaikenlaisia tehtäviä ja no ainakin mitä mä niinku sivusta näin, koska enhän mä niinku siellä jossut paikasta toiseen, niin kyllä se paransi jotenkin yhteishenkeä ja no oli ihan niinku kivaa vaihtelua. No otetaan tähän väliin tuo, että minkälaiselle ihmiselle suosittelisitte klubia? Kille. Semmoiselle, jota kiinnostaa Katharille. Koska Niin. sitä me täällä tehdään pitkälti. Tai Trille. Ja Tai sitten varmaan Trillistä kans, toinen. niin se justiinsa kanssa, että varmaan ihmiset, jotka niin kun on kiinnostunut drillistä, koska sitähän ei hirveän monissa klubissa niin kuin Suomessa löydy. Et se varmaan saattaa myös tulla ihmisiä mukaan. Mutta jo niinku, että ei lähtökohtaisesti sovi ihmiselle, jota ei kiinnosta pelissä harrastaminen, koska Jep. tää on ihan, voi sanoa, puhu harrastamisesta, koska siihen käytetään niin paljon aikaa. Meillä ei ihan kauheasti ole mitään näitä perusvaelluksia tai muuta tämmöistä klubissa, eli jos semmoista hakee, niin ei kannata hakea tänne. Meillä aika paljon porukka niin kuin tapahtumien ulkopuolella tykkää käydä pelailemassa yhdessä, esimerkiksi minä tai milloin mitäkin. Et vaikka ei tapahtumissa välttämättä ole mitään hirveän ihmeellistä, niin kyllä täällä porukka silti viettää aikaa tosi paljon yhdessä. Mennään vaikka... Jos jokin heikkous pitäisi keksiä, mikä se olisi? Ja tällä tarkoitetaan nyt esim. Semmoista, että onko jotain asiaa, mikä vaikka aiheuttaa helposti, no nyt ehkä ihan riitatilannetta, mutta vaikka jotain pientä sanaharkkaa tai niin kuin, jotain tämmöistä luokkaa. Sun helpot kisaradat. Joo, Joo. Siis ne on helppoja. Kyllä. No niin, todellakin. Kyllä itse tai vetämään. tunne. Mä voin keksiä saman Käsitystä helppo kisarata. Appa, mä voin keksiä sulle sellaisen samantasoisen radan ja sitten kerron sulle just samalla lailla, miten sä kerrot meille sitä, niin katsotaan, onko se niin helppoa sitten. Siis kerroks jotenkin monimutkaisesti ratoja? Riippuu. Semmoinen tuulimyllyn toinen siipiliike. Tulimille toinen siivi, kun sinä ollaan ankkuri ja minä ollaan ei kun mikään. Jää. Tosta Se kolme pitää mennä hyvä vuotta. kiitoaika, kun toinen kävelee. On oikein ankkureita. Sitten toisen jonon ankkureilla vaihtuu jossain vaiheessa, niin yrittäkää itse pärjäällä. Käynyt heti käännöksen jälkeen toiseen suuntaan. Nää on näitä. Mut sitten, hei, seuraava. Mikä on meidän ikäraja ja voiko klubien hakea, jos on sen alle? Eikö se Mä ole en 13? Tällä hetkellä Tällä- 13, mutta katsotaan tilannetta, kun avataan hakemukset uudestaan. Saatetaan ehkä nostaa vuodella tai 2, ehkä vuodella. Eli se hakemus on se asia, mistä me lopulta oikeasti se päätös tehdään. Että jos sä tuot sen esille, että sua kiinnostaa dressakin, sä haluat harrastaa, sä teet siihen hyvää porukkaa, niin ei me hyviä pelaajia harrastajia käännetä pois sen takia, että no sä oot nyt vuoden alle meidän ikärajan, voi. Miksi valitsimme kyseisen hevosrodun ja värin? No siis tämähän oli sitä aikaa, kun meillä oli muistaakseni klubi pystyssä. Oli meillä nimi ja kaikki. Ehkä. Sovitaan, että oli. Niin siihen aikaan andut tuli peliin. Ja sehän oli heti sillään, että joo, tää on se rotu, mitä me käytetään. Ja niin sitten mä itse tykkään hirveästi Papurikko Kimo anduista, mutta nämä nyt on vähän tällaisia ruskeita nämä andut, mitkä tuli peliin. Me pyöriteltiin suhteellisen pitkään Melli ja Peura ja Tartsanin kanssa, että olikohan meillä toisena, mietittiin mustaa, sitten valkoista, ja sitten tätä harmaata, ja sitten meillä oli ehkä pikkusen mietinnässä se, mikä on semmoinen mustana harmaa ruskea, se vähän jännä värinen. Se smoky black.
Joo, just se Smoky Black. Niin meillä oli sekin vähän mietinnässä, mutta kyllä me lopulta, kun meillä ei ollut silloin ihan... Eikö oli meillä se asukin mietitty? No se tuli aika suhkot samoihin aikoihin tämän hevosen kanssa. Niin sitten me todettiin, että sit kun me saatiin tää hevonen peliin, kun me siis tehtiin näitä mietintöjä, kun tuli spoilerivideo, niin sit kun me saatiin tää hevonen peliin, niin sit se oli aika selvää, että kyllä se niinku on tää harmaa andu. Näillä kaikki ne erikoisliikkeet ja kaikki, ja tää oli niin hienoja palmikkoharjassa ja sun muuta, niin tässä ollaan menty. Tää oli mun mielestä kiva kysymys. Mitä tuntui voittaa SM-kultaa Katrillissa? Oli se aika kiva, semmoinen pieni yllätys. Kyllä. Parhaimmista fiiliksistä. Aika makeeta. Jännää silleen, niin kuin, että pelannut pienestä asti peliä ja sitten yhtäkkiä onkin niin kuin, voittanut SM-kultaa siinä pelissä. Niin. Hassu ajatella silleen. Apua. Joo, ja se on semmoinen ihana tunne, kun oikeasti panostaa johonkin asiaan. Ja niinku, mehän niinku koko tiimillä tosi panostettiin siihen, niinku, yritettiin parhaamme ja sitten me voitettiin. Ja se on kyllä oikeasti ihana tunne, kun saavuttaa sen, mitä on oikeasti niinku halunnut. Jep. Kyllä. Me vuodatettiin kyyneliä siinä, kun me suunniteltiin ja vedettiin ne treenejä. Just sitä. Jep. Et montako kisaa ollaan käyty? Nyt on paha. Odotan nyt, kun mä muistan, että kuinka monet mä oon nähnyt täällä. Mun mielestä se on jotain 6. Mä oon itse kai 4 käynyt ja sitten ennen kuin mä olin tullut klubiin, niin kai te olette vielä olleet jossain 2 kisassa varmaan. Niin kuin Anna se Seppo ja nämä meidän pisimmäaikaiset, niin meillä oli yhdet kisat. Ne oli ihan perus niin kuin, että meillä oli siellä 4 kisaamassa ja noin semmoitteet nimeltä kuin Apricot Harbor Dressage Competition. Ihan niin kuin perus, mä en muista enää kuka ne piti. Mut meitä oli 3 klubia siinä ja me oltiin ekoja niissä kisoissa. Niin sitten sen jälkeen tuli... Rainy Trials. Joo. Eli SSTn järjestämä kilpailu vähän noille ei ehkä niin kokeneille klubeille, tai niihin sai niin osallistua kaikki, eli mekin osallistuttiin taas 4 porukalla. Meillä oli siihen aikaan niitä ongelmia, että meillä ei ollut niin sanotusti jäseniä tekemässä. Et se oli niin kuin hyvä, että me saatiin 4 kisatiimiä. Mutta sen jälkeen oli sitten tuo Halloween-kisa, jonka järjesti FIDA, tai ei enää ollut olemassa. Eikö se ennen sitä ollut se drilli? Muuten. Video meni ainakin toisessa järjestyksessä. No sitten. Enkä se oli pikkusen myöhempää oli se drilli. Mutta jo sitten Halloween-kisojen jälkeen. Halloween-kisassa meillä oli 6 tekemässä. On suollainen edelleen sitä sijoituksesta. No se oli vähän kyllä joo. Ikävä. Tehtiin luuppia 4 tuntia turhaa. Me ei edes käytetty sitä luuppia. No niin. Se kuulostaa tutulle. Enemmän se, että mua häiritti enemmän tuossa kisassa oli se, että piti luoda tarina. Sitten niissä pisteytyksissä ei otettu huomioon sitä tarinaa ikinä. Se ei ollut kohtaa, niin kun, että tarinasta olisi saanut pisteitä. Niin se oli vähän semmoinen, voin sanoa, että vähän ikävä. Aika jännä. Mutta joo, me otin siinä toisia. Ja 3 klubia oli taas kisaamassa. Ja sen jälkeen oli se trillikisat. Oli silloisen Starsign. Mikä se oli? Starsign Drill. Joo. Ja sen järjestämät kisat. Siinä me oltiin... Mä en edes muista apua. Me oltiin toisia tai kolmansia. Jotain sitä luokkaa, joo. Siinä oli aika siinä- vähän kisaa. Ja... Mielestäni Niin olisi oli. ollut 4 klubia. Ja me oltiin tyyliin... That's it. Jos mä ehkä löydän sen IG-postauksesta Oltaisko me oltu paremmin. kolmansia?
hirveän korkealle siinä päästy. Taidettiin Mut olla, toki- joo. Ne oli meidän ekat drillikisat, niin se oli vähän... Joo, ja meillä oli paljon ongelmia, että me ei saatu sitä, meillä oli treenaamassa ja tekemässä ihmiset, jotka piti olla varalla ensin. Jep. Monesko kisa toi nyt sitten oli jo meillä? Se drilli oliko 4. Joo, 4. Sitten meillä oli Sitten meillä ei ole vielä tullut ikinä videokaan tupeen. Mikä se kisa oli? Se oli se SSRL se 1. Se oli Mikä? syksyn sävel nimeltään. Niin se oli syksyn sävel. Eli ihan perus. Monta Peruspatrille. siinä oli? Eikö se ollut... Se oli paikan päällä. Ei. Se oli paikan päällä, meitä oli 4. Joo, meitä oli 4. Mä en ollut silloin itse paikalla. Niin, kun mä olin huutamassa silloin. Joo, mä en päässyt edes niin kuin ollenkaan paikalle silloin. Ja sitten meille tuli nuo SM-kisat. Ei me sen jälkeen ollut kisattu, ei. Ei, nyt tulee sitten seuraavat heti perä. Heti perään trillikisat. Jep. Yes. Eli 5 ollaan kai käyty. Joo. 5 tai 6. Mä en nyt osaa laskea. 6 ollaan käyty ja 7 on tulossa kuukauden sisään. Mikä on klubin lempinimi? Sitähän oli alkuun sillä, että mä en halunnut mitään suomalaista lempinimeä. Koska mun mielestä ne kuulosti vaan tyhmiöltä. Alkuun Mites meillä oli... kävikään? No mites kävikään? Alkuun meillä oli vähän niinku lempinimeä, mitä me itekin käytettiin just jossain IG-postauksessa. Tai jos puhuttiin jossain, niin oli MD, eli puhtaasti vaan ensimmäiset kirjaimet lyhennys. Mut nykyään se on vähän niinku metallit. Metallit ja MD. Metallit jopa enemmän käytetty. Se on aika yleinen, mistä... Se on yleinen, mitä ihmiset käyttää nykyään. Jep. Klubin sisällä porukka saattaa sanoa MD, mutta sit ulkopuolella aika moni käyttää metalleja. No sitten, onko meillä drill pakollista? Ja sehän ei ole meidän semmoinen pakollinen aktiviteetti, vaan siihen saa osallistua, jos haluaa. Ei tarvitse heti osallistua ja voi liittyä porukkaan myöhemmin ja voi kokeilla. Mutta ei pakoteta siihen. Dressake taas on meillä se, että jos sä et osallistu dressakeen, niin sit mä vähän kysyn, että mitä sä teet täällä klubissa. Sitten olisi vielä, että kuka on klubin vanhin? Ja tähän on vain yksi oikea vastaus, se on Tartsa. Onko Tartsan vanhempi kuin Arska? Pitää. Mä en pysty Hän muistanut tiesin. Shokkitieto. Tämän mä Täydellinen. tiesin, Mä vaikka en mä en tiedä tästä kauhean asiasta. pitkään täällä ollutkaan, niin mä tiesin, että Tartsan on vaan. Joo, niin mäkin tiesin, vaikka mä en ollut kauhean pitkään. Eipä siinä oli kaikki meille laitetut kysymykset. Eli mä pääsen menemään saunaan nyt. Et! Moi! Sä otat sen käteen, kuuntelkaa, sä otat sen käteen, sitten ja niinku, pikkasen tökit sitä yläosaa, sieltä se tippuu semmoista niinku jauhetta. Siis sitä, tiiäks, lait kielen päälle, sä lipaset sen siitä, niin oikein herkullista. Joo. Tää on meidän salainen ainesosa, että meidän sujuu treeni. Wow. Ota ne lasit pois, me nähdään se. Ujostu. Elää nyt se salaisuuksien paljasta. Ehkä seuraavassa jaksossa.